reaktioihin tämä tukeutuu. Ja mä oon pitänyt sitä arempana, pelokkaampana, kuin mitä se täällä nyt osoitti näitä. Positiivinen yllätys. Kyllä, todella. Kannatti tuoda. Okei. Joo, tää on kuitenkin nuori koira. On, joo. Nuori koira ja ja elänyt koko ajan toisen niin kuin siinä kanssa. Niin. Joo, kyllä. Hyvin on pystynyt itsenäistymään. Tai sehän elää semmoisessa aikamoisessa hajumaailmassa, että se pystyy niin kuin suuntaamaan sinne aina ja se saa sieltä sen semmoisen elämän energian. Eli koiran sosiaalisuudesta. Kun se tulee alueelle ja tervehtii vierasta ihmistä, niin se tekee sen itse ja ottaa kontaktia siihen vieraaseen ihmiseen. Se lähtee vieraan ihmisen mukaan ja antaa käsitellä itseänsä. Koirauteliaisuus, kun se toimii itsenäisesti. Tänä päivänä se kaukana oleva etäleikkiä ei sitä kiinnostanut. Sinne se ei mennyt aikarajojen puitteissa, mutta sitten kun rupesi tapahtumaan täällä radalla, niin se niin kuin ilmentää semmoista erittäin voimakasta uteliaisuutta, koska se selvittää sekä haalarin että räminän aivan itsenäisesti. Ja sitten se ei tarvinnut aaveillekaan niin suullista apua. Riitti, että sinä menet lähelle, niin silloin tultiin katsomaan ne aaveet. Eli utelias koira. Sitten pelkoja, niin me ei sitä kauhean paljon saatu peloteltua, eli yllätys oli se ensimmäinen ja siinä koira niin pysähtyi vähän niias. Ääniherkkyydellä se teki semmoisen väistöliikkeen, ei irrottanut katsettansa siitä laitteesta. Ja ihan lopussa tuossa aaveilla niin saatiin sitä, tai se otti ne viimeiset askeleet taaksepäin, että silloin saatiin semmoinen pelkoreaktio siinä aikaiseksi, mutta sekään ei ollut suuri. Aggressiot, koira ei ilmentänyt itteensä sillä rintamalla ollenkaan, eikä varmaan normaalielämässäkään. Ei. Käyttäydy sillä lailla, kyllä se täällä jotenkin esille tulisi, jos se on aika nöydä. Olisi. Joo. Sitten jäljelle jäävät reaktiot, eli koiralla ei ole muistia, ei ikäviä asioihin, kun se on selvittänyt jonkun asian, niin se häipyy mielestä. Eli siinä mielessä varmaan sellainen huoleton kaveri, että ei tarvitse palautella hirveästi. Ehkä koulutuksellisesti sitten voi joutuu toistoja. Niin, joutuu. On vähän haasteellisempi, mutta muistia ei löydy. Leikki alussa, leikki lopussa. No, sen leikkihalu oli samanlainen alussa ja lopussa. Se seurasi katseellaan, se ei niin innostunut siitä meidän lelusta, mutta samalla tavalla se katseellaan seurasi molemmilla kerroilla, se kävi sitä esinettä haistamassa. Tarttumiset, miten koira tarttuu esineeseen, niin tänä päivänä me ei niitä tarttumisia nähty. Ja todennäköisesti käyttääkö? Kyllä se noutaa, jos heittää, niin se tietysti tuo, mutta kyllä. Ei se ole mikään semmoinen repiä. Joo, kyllä. Joo, ja sitähän tässä haettiin, että tuo meidän esine ei sitten kiinnostanut, että haluaa vähän toisenlaisia. Laukaukset tänä päivänä varmasti metsästyskoirille tyypilliseen tapaan niin lukkiutuu niitä laukauksia. Joo, se istuu ja kuuntelee. Niin, kyllä. Niin se ruksi on siellä ja se varmasti tämä rotoselle ei ole mikään katastrofi. Että se, täällä meidän mitään pelkoa siinä ei ollut muuta kuin se, että se kiinnostuu niistä laukauksista, joka on ihan sillä positiivinen asia. Aktiviteettitaso, kun ollaan 3 minuuttia, ettei tapahdu mitään, niin siinä se on fyysisesti rauhallinen, mutta se, eli se sisäinen rauhattomuus vähän purkautuu ulos. Ja sen takia tuo ruksi on siellä, että me lasketaan ne molemmat puolet. Taka-ajossa tänä päivänä tuli harmi, että se siinä ensimmäisellä törmäsi sen verran siihen vieheeseen, että se ei mennyt pidemmälle. Että se tuli siihen, jouduttiin kuvaamaan, että niin kuin auttaa, mutta keskeyttää. Ja toisella kerralla se kiinnostui niistä hajusta sitten jo ennemmin, että se ei mennyt sinne aloittamiseen, vaikka vauhti oli hyvä. Joo, se suunta oli oikein. Kyllä. Heikö kysymistä?
Ei oikeastaan, ei. Mä sain melkein kaikki sen, että mitä mä itse niin ajattelin, niin aukesi paljon silmät. Hyvä. Ja se on varsinkin, kun koira elää toisen koiran kanssa, niin on tärkeää tietää, mitä se koira on sitten yksistään. Joo. Onneksi olkoon. Anhokuvaus on suoritettu. Kiitos. Ja täällä on petyytit asiasta ja nimet papereissa. Okei. Ei muuta kuin kiitoksia käynnistä ja hyvää kotimatkaa. Kiitoksia.